Liverpool-kirjasto. Meillä on pieni ongelma, herra. Kirjanne ovat myöhässä. Ongelma on teidän. Minä en maksa sakkoja. Mutta ne ovat sääntömme. Olkoon. Vaihdetut persoonallisuudet. Beverly Hills ostoskeskus. Oi, paistetut roskat, tämä on todella upea bändi. Ei yhtä upea kuin päivän vanha leipä, tämä bändi on mega hyvä. Älkää nyt, löysin juuri kaupan parhaan jutun. Anson Carterin. Anson Carter, kuka se on? Musiikkikanavan upa uusi tolikuuma juontaja. Eikä hän ole ihana? Hei kaikki kaverit, minulla on tosi jännittävää kerrottavaa. Etsin itselleni juontajaparia musiikkikanavan uuteen ohjelmaan. Lähettäkää vain kiinnostava ja vakuuttava video itsestänne. Ja kuka tietää, niin saatamme pian olla työtovereita. Ah, tämä on täydellistä. Lähetän videoni, saan paikan. Anson rakastuu minuun ja elämme loppuelämämme yhdessä. Clover, minä kyllä kannatan esiintymisvapautta, mutta sinä olet julkisella paikalla. Lähden heti tekemään videotani. Voisiko Cherryn ajatus olla enää huonompi? Tämä oli jo huippu. Ensin imuri ja sitten jäteastia. Kiitos, Cher. Cher! Täällä. Hienot kuteet. Oletko jossain näytelmässä? En. Minulla on jännittäviä uutisia. Minut aateloidaan. Aateloidaan? Siis miekka ja kuningatar ja tuleeko sinusta sir? Kyllä, kyllä ja kyllä. Aivan käsittämätön kunnia. Pääsemmekö me? Olen aina halunnut tavata kuningattaren. Ikävä kyllä ette, mutta te kolme matkustatte kyllä Englantiin. Englantiin? En voi. Esinen erittäin tärkeässä, ehkä elämäni muuttavassa videossa. No, se saa odottaa. Saatte nyt uuden tehtävän. Liverpoolissa on tapahtunut outoja asioita. Ihmisten persoonallisuus on muuttunut yhtäkkiä. Tämä lempeä kirjastonhoitaja alkoi käyttäytyä kuin ammattipainija. Ja tämä kirurgi ei voi lopettaa tanssimista ja tämä kenraali kohtelee upseereitaan kuin lastentarhalapsia. Pelottavaa. Varsinkin, kun osa heistä on hyvin tärkeitä ihmisiä. Meidän täytyy löytää tämän aiheuttaja. Ja pian. Aivan. Ja sitten laitteen. Käytätte laserhuulipunaa, korvakorukommunikaattoreita, hiussolkitiirikoita, imukuppipohjaisia saappaita ja HK-ta. HK. Hajukäsineet. Käyttö oman hajuhermon riskillä. Hirveä. Todella. Ja nyt matkaan, kuten minäkin. Hei Anson, muista, olen Clover, joten voit lopettaa etsinnän. Olet löytänyt vierailevan tähtesi. Olen todella hit ja vielä enemmän hop. Valitse minut ja lupaan, ette tule katumaan. Upeaa, Clover! Kiitos. Nyt vain lähetän videon kanavalle ja pidän peukkuja pystyssä. Hyvä, koska nyt on töiden aika. Kirjastonhoitajan talo, Liverpool. Oletko varmasti kirjastonhoitaja, koska olet urheiluhullu? Viime torstaihin saakka, jolloin koko elämäni muuttui. Miten niin? Mitä tapahtui? Olin töissä kirjastossa, kun näin kirkkaan valon. Sitten yhtäkkiä en ollutkaan enää nynny. Olin painija! Se oli uskomatonta. En ihan ymmärrä. Aikaisemmin nostin vain kirjoja ja teekuppia. Nyt nostan penkiltä 150 kiloa. Minulla on painiottelukin huomen illalla. Haluatteko tulla? Kuulostaa hyvältä, mutta täytyy siirtää toiseen kertaan.
Ihan miten vaan, mutta anteeksi. Nyt täytyy tehdä vatsaliikkeeni. Outoa! Siis kuinka usein tapaat painivan kirjastonhoitajan? Niin, ehkä yhtä monta kertaa kuin lukiolaistytön kansainvälisessä vakoiluorganisaatiossa. Ups, huono vertaus. Hei, katsokaa! Ammattipainija Birmingham Brawler lopettaa. Haluaa hiljaisempaa elämää. Pudotettiin varmaan liian monta kertaa päälleen, ha? Siis, joko niin, tai hänen persoonallisuutensa muuttui. Mitä tarkoitat, Sam? Tämä on liian outoa ollakseen sattumaa. Painisali. Kyllä, paini oli ennen elämäni. Nyt pidän enemmän hyvästä kirjasta. Mutta olet Birmingham Brawler-kaveri. Takamuksia potkiva voimapesä. No, olin Birmingham Brawler viime torstaihin, jolloin löysin Trollopeen, Emily Bronten ja Balzac. Et satu tuntemaan Liverpoolin kirjaston pääkirjastonhoitajaa. No en, mutta olisi hienoa tavata hänet. Meillä olisi varmaan paljon yhteistä. Kiitos, että saimme tulla. Jatkan noiden kirjojen tutkimista. Jatkan. Hei vaan, tytöt. Se ensimmäinen juttu oli hyvä, mutta tämä oli vielä parempi. Tämä on kuin se lapsena leikkimäni leikki vaihtopäivä. Olet oikeassa, Alex. Aivan kuin he olisivat vaihtaneet persoonallisuutensa. Kuinka se on mahdollista, varsinkin kun he eivät edes tunne toisiaan? En ole varma, mutta otamme selvää. Tämä on hämmästyttävää. Jopa kauheimmassa jakkupuvussakin näytän ihan upealta. Mitä me tarkkaan ottaen etsimme? Kirjastonhoitajan kalenteria. Haluan tietää, mitä erityistä viime torstaissa oli ja hänen yhteytensä painijaamme. Tämän mukaan hänellä oli aika tohtori Greylle torstai-aamuna. Täällä sanotaan, että tohtori Grey on psykiatri. Hän hoitaa lääkäreitä, kenraaleja, opettajia ja kuuluisuuksia, kuten Birmingham Brawler. Bingo! Siinä on etsimämme yhteys. On aika käydä tohtorin luona. Tohtori Grayn talo. No niin, minusta tämä on normaalin asuinpaikan vastakohta. Psykiatrit ovat niin dramaattisia. Kukaan ei näytä olevan kotona. Eiköhän olla oma-aloitteisia. Jokin vempain voi olla tarpeen. Olisiko heilahduspotku parempi? Wow! Saappaamme ovat monitoimia. No niin, hajannutaan tutkimaan. Pidetään yhteyttä korvakorukommunikaattoreilla. Lukuun ottamatta rikallisen mautonta sisustusta, kaikki näyttää aika normaalilta. Samoin täällä. Miten siellä, Alex? Vain tunkkainen huone täynnä kirjoja. Se painija pitäisi tästä paikasta. Alex! Alex, vastaa! Alex ei vastaa! Etsitään hänet! Sam, kuuletko? Halloo! Ei hyvältä näytä. Buckinghamin palatsi. Joten menin putouksen yli tynnyrissä, sain roiston kiinni loistojahdiltaan ja nyt hän on vankilassa. Hyvänen aika, kuinka jännittävä tarina. Suokaa anteeksi teidän majesteettinne, hetki vain. Hello. Jerry Clover tässä. Minulla on iso ongelma. Alex ja Sam katosivat. Tarvitsen apuasi heti.
Niin, kyllä, mutta se ei taida olla mahdollista juuri nyt. Ei mahdollista! Halloo! Jos et tule tänne heti, minä voin kadota seuraavaksi ja se on näkemiin musiikkikanava Anson ja täydellinen elämä. Rauhoitu, minulla on sijaintisi tiedossa. Tulen heti kun voin. Onhan kaikki kunnossa. Kyllä vain. Voitko näyttää, missä päin vessa on? Tila vaatii nopeat toimenpiteet. Mikä tämä paikka on? Pääepäilyn tohtori Crane koti. Hän vaihtaa potilaittensa persoonallisuuksia. Emme vain tiedä miten ja miksi. Mielenkiintoista. Jos mielenkiintoinen tarkoittaa räikeä, niin olen samaa mieltä. Ei sisustus, Glover. Tarkoitan tuota. Mikä se on? Riipus. Hypnoosihoitoa varten. Aha, se on raskas. Enkä tarkoita 60-luvun tyyliä. Koska sisällä on jonkinlainen elektronipiiri. Mitä tuo painike tekee? Se aktivoi viimeisimmän tutkimustyökaluni erittäin pätevän, mutta kiistellyn käytössäätimeni. Tohtori Gray, oletan. Pystyn muuttamaan sillä kenen tahansa persoonallisuuden. Tähän asti olen käyttänyt sitä vain ärsyttäviin potilaisiini, mutta se toimii tunkelijoihin ihan yhtä hyvin. Siis, mitä te tästä saatte? Miksi leikitte ihmisten persoonallisuuksilla? Koska olen kyllästynyt heidän valituksiinsa. Arvelen, että jos he oppivat olemaan toistensa asemassa, he näkevät elämän aivan uudelta kannalta. Sitä paitsi se on aivan älyttömän hauskaa. Hyvä on. Aika äärimmäinen terapiamuoto, eikä vain? Joskus on pakko olla äärimmäinen. Itse asiassa, koska kokeeni ovat menneet hyvin, olen ajatellut laajentaa koko maailmaan. Aloittain USA:n presidentistä. Hän voi oppia paljonkin Rodeo Beldeltä. Ettei ikinä selviä tästä. Sehän nähdään. Tuhotkaa heidät! Jaha. Hieno juttu, Jerry. Hoidit oman osuutesi myös hyvin. Hyvä on. Minun on sitten poistettava teidät itse. No jo oli aikakin. Älkää nyt, meillä on ollut kiirettä. Todella, meillä on ollut töitä. Hyvänen aika. Ei ikinä. Tämä on tosi outo tilanne. Totta, mitä teille tapahtui? Annoin heille vähän asennesäätöä. Teillä on uskomaton itsetuntohäviäjä. Jerry Kiltti, tuollainen puhe ei auta yhtään tällä hetkellä. Tästä hetkestä puheen ollen tilanteenne vain pahenee entisestään. Voi voi. Tämä oli ensimmäinen vaihe. Hetken kuluttua sellinne päästetään rottia. Ne ovat nähneet nälkää jo jonkin aikaa. Nauttikaa psykologisesta kidutuksesta. Minun oksettaa, tämä on todella ällöttävää. Päästäkää irti, oliot. Armoa, tämä on kuvottavaa. En tiedä, kumpi on pelottavampaa, rotat vai noiden kahden persoonallisuudet. En minäkään. Clover, laserhuulipuna, se on taskussasi. Loistavasti ajateltu, Samantha. Upea, nyt on teidän vuoronne, ystävä.
Kiitos, Clover. Siis Jerry. Kaiken mokomin. Mitä tuosta? En kestä tätä hetkeäkään enää. On löydettävä se dementoitunut lääkäri ja vaihdettava teidät takaisin. Voi hyvänen aika. Kuka voi soittaa juuri nyt? Niin, halo. Ihanaa. Aivan varmasti. Tapaamisiin. Saisin työn Anson Carterin parina. He vaativat minua tulemaan Los Angelesiin heti. Mutta entä sinun tilanteesi? Käyttäydyt kuin vähän yli 50-vuotias englantilainen mies. No, hänen on pärjättävä, koska meidän kolmen on lennettävä Washingtonin ennen kuin prässässä tulee rodeopelle. Jer tässä. Voi ei, unohdin kokonaan. Tulen sinne. Nähdään. Joku palatsista on aateloinen aika. Taisimme jäädä kahden. Valkoinen talo. Meidän on saatava puhua presidentin kanssa heti. On kyse kansallisesta turvallisuudesta. Anteeksi, herra presidentti, mutta nyt on hätätilanne. Niin, ilkeä psykiatri aikoi muuttaa teidät rodeopelleksi. Sanoitteko rodeopelleksi? Sehän on aivan hullua. Uskokaa, että sana hullu ei kuvaa alkuunkaan tätä miestä. Hyvää iltaa, herra presidentti. On istuntonne aika. Mitkä vempulat nuo sitten ovat? Kengät, joilla pian kävelette. Ymmärrättekö nyt? Hän on aivan sekopää. Tosi on! Ja nyt annamme teille potkun takamukselle! Unohdin mainita, että vaihdoin uskolliset avustajani pariin mustaröiseen karatekaan matkallani tänne, joten takamukseen potkiminen ei taida onnistua. Ottakaa se, mitä tulimme hakemaan! Mitä me nyt teemme, Sam? Otamme käyttöön kaikkein raskaimman aseistuksen, Alex. Tämä ei ole vielä ohi! Laskette varmasti leikkiä! Maailman pelastaminen ei koskaan ole leikin asia. Kauniita unia! Upeaa työtä, Sam. Laitetaanko psykiatrille vähän parfyyliä? Minulla on toisenlainen ajatus, Alex. Musiikkikanavan studio. Hei, upea, että olet täällä. Videosi oli tyrmäävä. Olen itsekin ikionnellinen, Anson. Aivan totta. Ikionnellinenko? Mielenkiintoista kieltä. No, katsotaan muutaman videovieraileva juontaja. Ilman muuta. Mitä tämä kauhea melu on? Miten niin? Tämä video. Älä sano, että lapset pitävät tästä roskasta. Tämä roska on paistetut roskat bändiä numero yksi listoilla. On myönnettävä, että bändin nimi on todella sopiva. No, onko mitään, mistä pidät, neiti Oikkupussi? Mitä minun tulee, niin ainoata musiikiksi kutsuttavaa on klassinen, kuten Brahms, Mozart, Bach. Uskon, että yleisö sen nauttisi siitä välillä. No, ehkä voimme kokeilla sitä toisessa elämässä. Sillä välin... Voi hyvänen. Buckinghamin palatsi. Hei teidän majesteettinne! Olen pahoillani, että olen myöhässä! Ei se mitään, Jerry. Siis kiitti vielä kerran, että kutsuitte minut älyttömän upean asuntoon ja olen yhä hämmästynyt! Teimme sen mielellämme. Kiitos teille molemmille sitten ja suuri kiitos aateloinnista. Se oli niin yllättävää, jopa parempaa kuin alennusmyynti ostarissa. Voitteko hyvin, herra Lewis? Kunnossako? Olen aivan turkeissani, kunkkutar. No, aloitetaanpa nämä virskeet. Upsis. Ette ikinä selviä tästä. Emme vai. Nyt on parasta mennä auttamaan muita. Hyvä ajatus. Sillä aikaa minun mieheni pitävät huolta tästä pellestä. Juhu.
Jaaha, kuinkahan Clover ja Jerry pärjäävät? Mitä minun tulee, niin ainoata musiikiksi kutsuttavaa on klassinen, kuten Brahms, Mozart. En voi uskoa, että olet todella puhunut noin. Tämä on niin noloa. Todella noloa oli käytökseni linnassa. Kuningatar ei vain halveksi minua, vaan aateloitumismahdollisuutena ovat täysin nollassa. Tosi kurjaa, Jer. Haloo? Joo, olen. Ei kai. Ihan totta. Selvä, hei. Ette kyllä usko tätä. Anson, elämäni unelma on saanut valtavasti puheluita vierailijajuontajasta. Kaikki rakastavat oikkupussia. He haluavat minut. Upeaa. Voit kiittää minua koska vaan. En kiitä, Jerry, vaan vaihdan persoonaa. Missä on se käytössäätövehje? Ei ikinä. Ole kiltti, Jerry. Sanoin ei. Mutta Jerry, tämä on tärkeä. Kiltti. Ha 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 ha!